taidemaalari ja taidegraafikko Mei Torvisen muistonäyttely on avautunut Varkauden taidemuseossa ja kestää tuonne syksylle saakka, 1.9. saakka. Näyttelyn nimi on Profiilissa, intendentti Sinikka Miettinen. Mitä tuo nimi oikein kertoo? No, nimi kertoo aika paljon Meeri Torvisen yli 60 vuotta kestäneestä urasta. Hän uransa alussa Suomen taideakatemian koulun opintojen aikaan sai useita stipendejä ja sitten hän sai ulkomaanmatkastipendin. Samalla se oli yhdistetty häämatka ja opintomatka ja matka suuntautui taiteilijapuoliso Väinö Rouvisen kanssa Italiaan. Ja siellä Meeri Torvinen sitten ihastui varhaisrenessanssin taiteeseen ja sen ajan taiteessa oli tyypillistä kuvata ihminen profiilissa sivukuvana. No sehän meillä toistuu aika monessa näissä töissä. Ja sitten Meeri Torvisen viimeisimmäksi työksi vuonna 2017 jäi kunnianosoitus Fra Angelicolle, eli dominikaani munkki enkelimäiselle, suomeksi suomennettuna sen nimi. Ja se on tässä takana ilmestys, ja se on abstrakti, eli Marian ilmestys, jossa enkeli ilmestyy taivaasta. Ja se on ilmeisesti tuo valo tuossa. Ja sitä, että on hyvin tärkeä työ, että Meeri niin kuin tavallaan aika ajoin hän aloitti abstrakteilla töillä, eli informalistina. Ja hänelle oli hyvin tärkeä tuo maalausjäljen näkyminen töissä. Niin hän tavallaan sitten aika ajoin palasi tuommoiseen viitteelliseen. Ja sitten tuommoista esimerkiksi niin kuin luomista tai syntymistä on hirveän vaikea niin kuvallistaa. Ja sitten monesti Meerin töissä on tuo liike. Siellähän on tuommoiset tähkäpäät tai aina se viistosuunta maalauksessa on jonnekin yleensä ottaa ylhäältä viistosti alas. Ja sitten niin kuin Meeri uransa aikana, niin sitten hän tästä informalismista, eli tämmöisestä ei-muotoa koskevasta taiteesta siirtyi hyvin äkkiä henkilöfiguuriin. Ja henkilö yleensäkin, ihminen ja luonto, oli hänen aiheistonsa, jota hän niin kuin varioi aika laajalti. Ja taidegraafikko, taidemaalari, niin hän jo 90-luvulla oikeastaan niin kuin rupesi yhdistelemään niin grafiikkaa ja maalausta samaan teokseen. Toinen linja oli se, että hän yhdisteli esimerkiksi aikaisempia grafiikan aiheita niin yhteen teokseen. Ja tässä oikeastaan tämä nurkkaus on se 2000-luku tästä näyttelyn 58 työstä, niin kuin, jotka on kokoelmateoksia. Eli tuolla on akvarellia ja grafiikkaa yhdistävää työtä. Se on seppä löyty vuodelta 2003. Ja siellä on tuo tyttö, joka seisoo, se ei tietysti näy kuin ihan läheltä, niin se on tuolla itsenäisenä grafiikan teoksena aikaisemmilta vuosikymmeniltä. Että hän tavallaan teki uniikkia grafiikkaa ja sitten tietysti maalaukset on uniikkia, mutta se, että hän niinku teknisesti yhdisteli asioita aika luontevasti. Ja sitten yleensäkin sama teema niin toistui sekä akvarellina, grafiikkana että maalauksena. Ja sitten hän saattoi ottaa tosiaan vaikka 70-luvun aiheen uuden tapaiseen käsittelyyn myöhemmin. No, Meeri Torvisen urasta sitten, että tämä muistonäyttely ja avattiin eilen hänen syntymäpäivänään. Ja sitten aina taiteilija jättää arvoituksia jälkeensä ja niin teki Meerikin. Vaikka hän on ollut taidemuseon näyttelyissä siis varkautelaisena taiteilijana niin ensimmäisen kerran vuonna 1977 ja nyt sitten tietysti viimeisin on tämä muistonäyttely. Niin tavallaan se, että milloin olet syntynyt, niin aina hän on sanonut olevansa kesän lapsi ja kesäkuun alussa on ollut juhlat. No, virkatodistusta hakemaan tietysti jossain kohi, että aloitetaan perusasioista. 6.5. on kirkonkirjoissa. Sitä ei tiedetä vieläkään, että onko se käännännäinen, mutta taiteilijasta on matrikkeleissa just näitä kahta tietoa. Eli arvoitus. Taide on aina arvoitus. No se, että tämä näyttely on nyt sitten melkoisen laaja, tämä on 4 näyttelypaikassa. Et tuolla 2 ruusussa on grafiikasta intro, sitten seurakuntaviraston majakka, siellä on virallisia muotokuvia. Eli Meeri Torvinen tosiaan vuodesta
70 suurin piirtein on tehnyt muotokuvia. Hän oli silloin tekemässä taiteilijapuolisesta Väinö Rouvisesta muotokuvaa. Ja hän tavallaan niin kuin oivalsi, että hän niin kuin taitaa tämän ja tämä on antoisa tapa aiheistossa. Ja omien lasten syntymän myötä vuonna 62 syntyi kaksoset ja vuonna 70 Leija Tamara. Kaksoset oli Arja-Maria ja Reino Matti. No, Arja-Mariakin sanoi aikanaan, että hänestä ei tule taiteilija, kun taiteilijaperheessä eli niin hän vaan on taiteilija sitten. Mutta se, että nämä henkilöfiguurit, niin tosiaan hirmu helppo käyttää mallia ja hyvin tärkeä niin kuin hänelle oli sitten kautta uraan. Meillä on täällä kokoelmateoksia koskevassa näyttelyssä, niin on tuota Väinö Rouvisen muotokuva vuodelta 1985. Ja se syntyi tuossa naapurin Väinölän ateljeessa, jonka Meeri sai vuonna 1984 niin kulttuuritoimistolta. Ja tämä ateljeesuhde jatkui yli 30 vuotta, kun vuonna 1999 niin taidekeskus Väinölä syntyi, eli Timo Hämäläinen ja Maria Musa Hämäläinen hankki tuon gallerian. Että Meeri oli siellä ihan viimeisiin aikoihin. Mutta sitten tuosta työskentelystä, että pariskunta muutti Meerin opintojen päättymisen jälkeen Suomen taideakatemian koulussa niin 1964 Varkauteen ja Väinö Rouvisen kotitaloon Suursuolle. Ja sinne tuli sitten grafiikan prässit ja grafiikan työskentelytila, tuli ateljeen laajennus vuonna 1969. Mutta se, että täällä Väinölä ateljeessa Meeri maalasi, eli akvarelleja ja sitten öljymaalauksia. Ja tuossa Väinölässä oli myös nämä malliistunnot virallisia muotokuvia varten. Ja näitä muotokuvia Meeri on tehnyt, oli jo vuoteen 88 mennessä tehnyt toistasataa. Että ne näyttelyyn on sitten niin tosiaan niin kuin vapaasti Meerin tekemiä muotokuvia, niin on saatu osittain yksityiskokoelmista. Mutta sitten on saatu aika tärkeitä keskeisiä aiheita, niin Varkauden kokoelmien lisäksi on niin Kuopion taidemuseosta, Mikkelistä ja Joensuusta. Kuopiossa on esimerkiksi 33 Meerin työtä, Mikkelissäkin on toistakymmentä. Tuosta voisin kertoa Meerin henkilökohtaiseen elämään liittyvä aihe, niin siellä on korvasairas eli kontaktikatko. Eikö aika hauska nimi? Ja siellä on korvakipeenä korvapaketissa, mutta huomatkaa, profiilissa on ne henkilöt. Ja just tämä varhaisrenessanssin taide. Tämä liittyy sellaiseen kokemukseen, jota Meeri kyllä kertoi ihan mielellään, että hän oli 1982 struumaleikkauksessa ja hän jotenkin aavisti, että tässä käy huonosti. Ja ääni meni tavallaan semmoiseksi aika käheiksi leikkauksen seurauksena. Ja hän siitä sitten sanoi siitä ajasta, että se oli sykkä vuosi, että hän tavallaan muuttui ihmisenä ja sitten muuttui ajatuksiltaan, mutta se, että lauluääni meni, että hän olisi ollut innokas laulaja, että sille ei voi mitään. Mutta sillä sairaalassa silmä- ja korvaosastolla niin se kokemus, että hän ei voi puhua ja sitten joku toinen ei voinut kuulla ja sitten kun siellä on myös silmäsairaat, joku ei voinut nähdä, että he ei voinut kommunikoida keskenään. Niin siitä laajeni tämä aihe tuolla grafiikassa aika monta, että me ihmiset kommunikoidaan sillä lailla, että me ei ymmärretä toisiamme. Että kontaktikatko tosiaan. Kontaktikatko. Tuossa on sanottu, on taidekeskus Väinölä Atelje, eli työhuone siellä Väinölän niin toisessa kerroksessa, niin se varmaan ollut hyvin merkityksellinen hänelle. Kyllä oli. Siellä hän niin kuin kävi päivittäin ja hän oli kuitenkin silloin aika paljon ihmisten kanssa halusi olla tekemisissä. Ja silloin, jos sen ateljeen ovi oli kiinni, niin silloin se oli merkki esimerkiksi alakerrassa galleristille ja vieraille, että siellä on vaikka malliistunto menossa. Varkautalaiset kirkkoherrat, muotokuvathan syntyi siellä. Niin se oli sitten se merkki, mutta yleensä aina ovi selällä, että kuka hyvänsä gallerian vierailija niin pystyi sitten menemään sinne katsomaan taiteilijaa työskentelemässä. No sitten noista sanotaan, että nyt on aika paljon ihmisestä ollut, niin sitten luonnontapahtumat, esimerkiksi patosulku on tuossa, niin tulva, vesiryöppy, kaikki tämmöiset on niitä aiheita. Tuossa vuodelta 1989 tuo kontaktikatko on Mikkelin taidemuseosta, mutta tämä on sitten jo Varkauden kaupungin kokoelmista.
Siinä näkyy tuo maalausprosessi, eli se on sitä informalismia, että niin kuin maalauksen pintastruktuuri on se keskeinen. Mutta sitten mitä Meeri on tehnyt tuolla ylhäällä on niitä grafiikka-aiheita. Siellä on neitoperho, tuolla näkyy tytön takapuoli ja vartalo, ja sitten on untuvikko, joka on grafiikka-aiheena, oli tuolla Väinölössä ainakin. Unelmia ja unia. Eli ei se ole puhdas maisema, ja tietysti se on melkein abstrakti, ja sitten siellä on sekoitettu noita aiheistoja. No sitten tuosta maalaustyylistä, tietysti kun tässä on 60 vuoden uraa, ensimmäinen työvuodelta 1960 ja viimeisin 2017, niin sitten tyylikin vähän vaihtuu. Et tuolla tulee kuuma yö tuolla, ja siinä on jo sitten aika siloteltu maalaustyyli. Et siellä on kaksi naista aavikolla, toisella alastomalla naisella on lintu kädessä, sitten siellä on aavikkokettua ja telttaa, sitten lilaa taivas. Siinä esimerkiksi tuo lintu, mitä merkitsi niin Meerille, niin se oli semmoinen vapauteen liittyvä symboli. Sitten toisaalta tietysti lintu voi olla ahdistavakin, mutta sitten yksi tarina on siihen, että ihmiset saattaa muodostaa muurin ja lintu voi lentää sen yli. Että linnun hahmossa voi lentää sitten ohi näistä tilanteista. Niin, Meeri Torvinen oli ihan kansainvälisesti maineikas varkautelaistaiteilija. Kyllä, siitä oli jo mainittu, että opiskeluaikana tuli useita stipendejä, mutta sitten hän jo ensimmäisellä grafiikan töillään niin Pariisin nuorten biennaale valittiin 1961 Pariisin modernin taiteen museoon. Ja semmoinen pintoja, eli mustavalkoinen, harmaa, sävyinen, ei esittävä vedos oli yksi kolmesta siellä. Ja sinne valittiin Suomesta 6 eri taiteenalan taiteilijaa. Et esimerkiksi Kain Tappelo, aika tuttu kuvapeistäjä, Esko Tirronen, taidemaalari, näitä pop-taiteen mainoskuvatyyppisiä naisia bikineissä ja muuta. Ja sitten graafikkona oli Meeri Torvinen. Et se on ollut kyllä ihan nimekäs seura. Ja sen näyttelyn seurauksena esimerkiksi Ateneon hankki ensimmäiset grafiikkavedosta, josta ei joku 10 kappaletta kaiken kaikkiaan, että päätyi jo heti sitten julkisiin kokoelmiin. No sitten varsinkin 60- ja 70-luvulla niin Meeri Torvinen osallistuu Suomen taiteilijain ja Suomen taideakatemian näyttelyihin. Sitten jos ajatellaan tuota aikasektoria, niin 1993 hän sai jo taiteilijaeläkkeen ihan siinä laillisessa iässä 60-vuotiaana, niin sitten hän katsoi, että tavallaan se taide ja tekeminen on tärkeintä, että hän ei enää näihin valtakunnallisiin näyttelyihin niin paljon. Mutta sitten nämä ulkomaiset näyttelyt, niin hän on niin kuin Englanti, Saksa, Ranska, kaikki nämä on kuvioissa mukana. Tuolla on just tuo kuuma yö ja sen viereinen aihe, niin ne molemmat on ollut Suomen taiteilijain näyttelyssä ja ostettu sitten lopulta niin Varkauden museoiden näyttelystä niin Varkauteen. Niin, tämän näyttelyn tiedote kertoo, että taiteilijan mottona oli antaa katsojalle mahdollisuus kehittää kuvaa mielessään eteenpäin. Eli onko tämä ihan fakta, että näin sen pitäisikin olla? No näin tavallaan, mutta sitten tietysti voi joku näkökulma olla sekin, että kun ei ole äärimmäisen naturalistisesti maalattu, osahan kannattaa sellaista linjaa. Että se, että kaikki pitäisi nähdä kerralla. Mutta kyllä tämä linja on varmasti ihan paras ja perusteltu. Täällä on hyvin paljon viitteellisiä töitä tosiaan. Ja sitten toisaalta niin tuolla nuo surrealistiset työt, niin nehän on maalattu tarkasti. Mutta silti sä et voi tietää, mitä siinä tapahtuu, koska katsoja miettii itse mielessä, mitä siinä tapahtuu. Eli kannattaa tulla tänne Varkauden taidemuseoon. Kyllä kannattaa nimenomaan. Näyttelylaajuus on semmoinen yli 160 työtä, että jos otetaan nämä kaikki 4 kohdetta. Ja sitten meillä on Varkaudessa niin onnellinen tilanne, että tämä on taiteilijan kotipaikkakunta, niin taiteilijan omaisten kokoelma on sitten tuossa Taidekeskus Väinölässä. Että siellähän on, koska tässä on kysymyksessä taidegraafikon ja taidemaalarin tuotanto, niin myös myytäviä teoksia. Että tämä on sitten niin kuin museonäyttely, kokoelmanäyttely tämä. Kiitos.